Mihin nyt ollaan menossa? Lauluritteilyyn. Mitä tekemään? Ilman kossua. Kohti auringonlaskua lähetetään. Onpa kaunista. Sinne vaan vastavalo. Sulla on joku tällainen Night Shift. Sininen moodi tossa päällä. Jaa. Criminal moodi. Nee. Mä en tiedä mikä tässä on päällä. Nyt on oikein white balance. Ai ja. Tosta aika moni hypän itsarin tosta rankatolta kulmaa. Joo. Lapset, örsien harrastus on hermoja raastavaa hommaa. Tiedätkö mitä tässä ainakin toimii tässä minun kopterissani? No, ledit. Ledi! Ledi! Olo! Hyvä ääni kuuluu, terve ääni. Kyllä lerpattaa alla. Onko se akuhihna? Joku hieno. Katsotaan. Oho. Tää hyvin korjaa. Ei oo kyllä nyt kaikkea saa virtaa ihan. Pitää kato varmaan lämmitä. Täyö! Ai vittu, mä menisin tehdä virheen. Saatana. Mä menisin tehdä virheen. Mitä sä meinasit? Mä laskin liikaa kaasua, niin eihän se reagoi vittu. Miksi mä oon lentänyt 3D:tä? Oho. Ihme, et sä on vielä Hyvä kasassa. Ehjä. Ehjä vielä. 22,7. Paljon siellä pitää jää? About ton verran. Joku sillä antaa periksi kyllä. Niin. Saattaa ne potkuritkin lyö muuten tyhjää. Meidän uusi GoPro-kopu. Y6 making offia, kun Joo. on muuta tehdä. Niin. Anna vähän läimää vielä. Kohti aurinko. Elä ohjaa yhdelläkään. Mun kopteria oli. aika lämpö. Niin. Mä olisin kyllä ajatellut. Ei vittu. Oliko joku kuuma?